No niin, aloitetaan lehdistötilaisuus. Vähänkyrön viesti Kannuksen uraottelu päättynyt kotijoukkueen 2-0 voittoon jaksoin 4-3 ja 8-4. Meillä on täällä vastustajan ykköspalkittu Konsta Launonen. Mites, millaiset näkemykset tästä ottelusta? No, ei oltu samalla tasolla kuin aikaisemmissa peleissä, että aika paljon on puhunut nyt tasoja. Varsinkin ulkopelissä. Sisäpeli jotenkin pysyy samalla tasolla, mutta ulkopeli on kyllä roivasti laskenut. Siihen se mun mielestä tänään kaatui, että kyllä juoksuja jonkun verran lyötiin. Pikkusen paremmin kuin oltaisiin puolustettu, niin oltaisiin oltu pelin päälle. No joo. Sun otteista kyllä tuskin jäi tänään kiinni, että 8-9 kärkilyöntiä. Hyvin hoitelit tuota ykköstilannetta läpi otteluun. No sitten kotijoukkueelta jälleen täällä. Riku Utan, kovia otteita mailan varressa. 1+4 tehot tänään. Mitäs meni noin niin kuin omasta mielestä? No, eka jakso nyt oli mitä oli, mutta sieltä sitten kumminkin voitto kairattiin. No, toisella jaksolla sitten oltiin kyllä kuskin paikalla oikeastaan koko ajan. Vähän semmosia huolimattomuusvirheitä, mutta ihan hyvä peli. Tärkeä piste meille. Kyllä. Kiitoksia ykköspalkit, että voitte poistaa. Kiitos. Otetaan sitten kommentti Kannuksen uran pelijohtaja Eetu Rekonen. Joo, onnittelut Vähänkyrölle 3 pisteestä. Ja oli kyllä kentällä olleista joukkueista tänä päivänä parempi. Ei pysty kiistämään sitä yhtään. Että hirvittävä määrä räpylävirheitä tehtiin kyllä tähän peliin. Ja siihen sitten se Utasen minusta oli yksi kesän parhaita lyöntejä, mitä on käsiskentillä nähdään 1+3. Niin ei ollut meistä niin tänä päivänä ottajaksi vähän sillä olla miettelijäksi vetää, että aletaan viimeisiä pelejä runkosarjaa pelaamaan ja pitäisi saada sellainen ilme paremmaksi joukkueelle. Siihen nyt ehkä se seuraava keskittyminen lauantain alaerikoituksi. Kiitoksia. No sitten kotijoukkueelta Kultalahti, jälleen voitto kotikentällä. Joo, en tiedä, tuntui tuossa yhdessä vaiheessa, että ollaan tässä pelissä, ollaan me Vaasa-festivaaleilla vai ollaan me Kyrälän kentällä, mutta kyllä me Kyrälän kentällä ollaan, kun palloa meni siellä sun täällä ja pilvivislas joka puolella. Kyllähän siinä vähän semmoinen, se epäjakso oltiin siinä hyvin tasapäin mentiin ja sitten taittiin siellä joku aikaisempi kotiutusössiä tai mitä nyt tapahtukaan. Ja sitten siinä vähän niin kuin ehkä onnekkaastikin saatiin se jakso, mutta oltiin kumminkin tasapäin siinä kisailtiin. Ja sitten toisella jaksolla niin oli tietyllä tavalla katsottuna, että siellä on isohannoilla väärät pelihousut jalassa, mutta Vaasan mailla pelihousut, että se on hyvä kohde sinne. Se joutui varmasti vähän siellä peesata sitä keskitakasta, mutta eihän Riku siihen toihin enää lyö, kun se osuu lipputankoon, niin se pani sen sitten sinne ulosjatkeelle. Niin. Olihan se, niin kuin Eetu sanoi, niin se oli kyllä komea lyönti, ettei siinä niin kuin mitään. Että sitten vähän siinä löystyi meillä se ulkopeli ja annettiin vähän niin kuin kaverille siimaa, mutta niin saatiin sitten taas tehtyä riittävästi juoksua. Totta kai tuli sieltä Rakylästä, mutta kyllähän se semmoinen lyöntiluus ja vahvuus, niin joskus se hanskakin pettää, mutta tämä oli meille tärkeä voitto. Nyt sitten katsotaan, että ketä lauantaina jatkaa sitten aina aurinkoiselle. Kiitoksia. No pelituomari Latvala, onko? Haluatko laittaa terveisiä? Ei. Kiitoksia. Ja lehdistö on tällä kertaa tyytyväinen. Yes, on aina tyytyväinen. Kyllä. No niin, eli viikon päästä sitten Kannuksessa kamppaillaan uudestaan ja välissä käydään Koskenharjulla. Kiitoksia Kannuksen uralle. Turvallista kotimatkaa. Kiitos.